Tässä videossa otetaan kisa, kuka pysyy pisimpään piilossa mun siskon kanssa. Seuraavaksi näette säännöt. Mä oon ensimmäinen etsijä ja aika lähtee nyt. Tosiaan 5 minuuttia aikaa mennä karkuun. 5 minuuttia. En mä tiedä. Mä lähdin just. Ja 7. Ja meillä on siis kaikki kierrokset. Eikö mitään? Me pitää pysyä samassa piilossa. Ja mä oon nyt 8. Mihin mä voin mennä? Jummi. Pääsiköhän näistä, koska... Joo, mä menen vaan muista. Ei täällä mitään paikkaa, mutta mä nyt takas siskokirjoille. Eikö tää on ihan näkyvä paikka? En mä tässä voi olla. Piirse. Olisiko vähän aikaa? Kiitos niin. 35 sekuntia aikaa piiloutua. Nyt mä lähden etsimään. Onks tää vaan näyttää? Niin mä voin mennä, koska mun tässä on piilossa ja koska mä en voi vaihtaa piiloja. Ei vittu on tulossa jo. Koska mä en tiedä mistä se tulee. Mitä piiloa? 8 kerros. Niin piirissä, että liian korkea. Ups. No onneksi mä en oo sillä kauaa. Muuten se olisi ollut fuskausta. Mä en muista missä kierroksissa on mihin mitä voisi mennä. Ja se on hyvä. Niin joo. Okei mä menen palaan sittenkin, koska mä en ole mitään paikkaa. Mä taas olla jo piilossa. Koska mä ei tässä vaihtaa paikkaa. Niin joo. Missäköhän se voi olla? Mihin se on voinut mennä? Täytyy käydä katsoa muutkin kerrokset. Toivon, että se ei ole ihmisten keskellä. 5 minuutin välein pitää laittaa vihjaa, joten nyt on ensimmäisiä aika. Nyt pitää osua johonkin punaiseen. Mä näin. Osasin varmaan olla itessä. Tässä on punaista. Ensimmäinen vihje tuli kyllä aika myöhässä, joten tulee vähän aikasakkoa. Niin, toi varmaan laskettiin. Mulla on idea. Se tulee täältä alapuolta. Mä varmaan tohon. Se tulee tuolta. Mä menen niinku johonkin tohon. Mä en ole ainakaan nähnyt sitä vielä. Eikö sä ole laittanut mitään näin sit? Vai jotain tommoista? Niinku... Mä niinku tässä rinkulassa. Mikä on niinku... Et voi kattoo tonne. Ja mä pelottaa ihan sikana. Tää on näkyvä paikka. Ja se oli vaan itteni vaan mun sormeet. Mut aika on mennyt nytten... Joku 7 minuuttia. Kuka se siinä istuu? Siinä meni 11 minuuttia, että mä löysin sut. Aika noloa. Peli lähtee. Nyt mä lähden karkuun ja sä etit. Joo. Noin nyt laskemaan. Vai no ei mä kyllä laske, mä katson ajastimista. Yes. Mä lähden karkuun. Mä nyt ootan. Nyt on mennyt 5 minuuttia. Mä sanoin, että mä oon ihan sikosurki. Se löysi nyt 11 sekunnista ja meillä on 3 kerrosta käytettynä. Mutta ei se, no joo, ei saa vaihtaa paikkaa. Mä menen johonkin tänne päin. Ihan hyvin aikaa, niin ehtii mennä piiloon. Pääseeköhän tulla? Jos te haluatte hauskan pitoa, niin tästä tulee. Toivottavasti mä löydän sen nopeammin kuin se muu koskaan. Mä oon 11% akkua. Haluatteko te lisää hauskan pitoa? Täällä pesee. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Tämä meni 4 minuuttia ja 25 sekuntia nyt. Ajattelin, että me voin johonkin tähän istumaan. Mä menen
menin tähän nurkkaan. Nyt toivottavasti se ei näe. Tai itse asiassa mä menen tähän. Mä voin sitä vaihtaa, kun se tulee. Et mä menen tohon nurkkaan tai tohon tai tohon tai tohon. Mä aion kyllä voittaa. Tosiaan mä näen, että jos se tulee tuolta tai jos se tulee tuolta. Kohta se pitäisi lähteä etsiä. Katso myös tällä. Täällä on kyllä aika kuuma tällä laivalla. Nyt se pitäisi lähteä etsimään. Mä pelottais mä menisin sinne se ohi, sen näkee mut mennään näe sitä. Ei näy. Ja onneksi ei näy vielä. Okei, joo, enpä siinä kuva äsken. Mulla meni tallennus siellä täyteen. Vasta 3 minuuttia mennyt. Missäköhän se nyt painelee? Niin se on tyylin täällä. Niin mä menin nyt tänne etsimään se. Tai jo siis niinku... Mennä sitten jossain asetta. Tyyli ei, mutta... Varmuuden vuoksi etin täältä. Tästä kävelee aika paljon vartijoita ohi ja kaikkia laivan työntekijöitä. Nyt vähän aina säikähtää. Ei näy. Ei näy. Eikä myöskään kuulu. Ja mitä soittaa mulle ei oo niinku... Kuva, missä lähin punainen kohta. Mut se ei oo laittanut mulle sitä. Ja mulla ei toimi netti. No ei enää mitään, just laittoi sen. Ensimmäinen vihje eli punainen asia. Mä pystyn tarkentamaan sitä niinku itselleni edes, kun mulla ei ole nettiä. Mut se oli varmaan niinku joku tommonen ehkä. Se näytti ainakin sumeana tuolta, koska mä en pysty katsomaan sitä kunnolla. Olisiko tuo? Ja se on niin näissä täällä jossain, niinku näissä hytellä. Vaikka mun mielestä ei saisi olla ahmettä, mä en ole yhtään varma. Varmaan jossain täällä. Kohta on mennyt 7 minuuttia. Tää voi olla aika tylsää katsottavaa, kun me seistään vaan paikallaan, mutta jos te haluatte jatkossakin tämmöistä piilosta, niin voidaan ottaa vaikka piilohippaa. Sanokaa kommenteissa. Missä te haluaisitte, että me oltais piilosta tai piilohippaa? Kyllä mä uskon, että mä voitan tän pelin, kun ei ole vielä näkynyt heimaillakaan. Loppuu kyllä kohta akku puhelimesta, niin heti kun mä oon voittanut tän pelin, niin pitää mennä etsimään se etsiä. Etsiänkin akku on lopussa, niin pitää kohta lopettaa. Tosiaan mä laitoin sille äsken toisen vihjeen ja mä oon siis 6. kerroksessa. Tai 6. kannella. 3% akkua. Miten tässä näin pääs käymään? 12 minuuttia täynnä. Voitto tuli. Nyt mä lähden etsimään sen. Kiitos, että katsoit videoa. Muistakaa tykätä ja tilata. Loppuu kohta tallennustila ja mulla loppuu akku puhelimesta, joten mun tää lopettaa tää nyt. Kiitos kun katsoit videon ja painakaa motiin.